vastaan vielä. Mielenkiintoisia nimiä. Mielenkiintoisia kilpailijoita. Muun muassa oli Abdulrahman, Antti Ihamäki, Ossi Kekki mukana. Jarkko Järvenpää, Mika Kotiranta ja totta kai Eero Saleva. Helsingin kisaveikot numerolla 1 ampaisee matkaan. Kaiken kaikkiaan 26 miestä lähtee taistelemaan 10 kilometrin Suomen mestaruudesta. Siinä kuvissa Eero Saleva, kaksinkertainen puolustava mestari. Ossi Kekki, Lahden ahkera, haastoi kovasti. Jopa kultaisen mitalin kamppailun 5 000 Jarkko Järvenpää. Ensimmäinen startti hänelle Kalevan kisoissa vuoden 2021 Tampereen kilpailuissa. Sankka on miesjoukko, joka mitaleista lähtee taistelemaan. Ihan ei päästy tötsien muodostamalla linjalla liikkeelle, vaan kyllä sieltä piti vähän tötsien välistä juosta, kun lähdettiin. Muuten olisi tullut törmä. No siinä oli aika tiukka kurvi tuossa lähdössä heti kavereille, että ei pystynyt millään kyllä oikealta puolelta tötsiä kiertää. Ja sitten alkaa vilkuulu. Kuka lähtee pitämään vauhtia, millaista vauhtia, missä kohta? Kolmiloikassa Simo Lipsanen vähemmän yllättäen pitää kärkipaikkaa. Toinen hyppykierros tästä. Ensimmäisellään Lipsanen sinne 16,5. Vähän vajaa, nyt tulee jo paremmin. Tulee jo aika lähelle sitä 17. Ja hieno hyppy häneltä. Hänen parhaansa tällä kaudella 16,68. Ja Lipsanen saa nyt ihan ja erittäin hyvin tulee nyt Lipsalla tuo juoksu ja tasapainoiset hyvät loikat ja niin kuin merkittävästi parempaa tulosta tekemistä kuin tänä kesänä on nähty. Ja 16,82, hienoa. Kauden paras hyppy hänelle ja sieltä nyrkit. Ja siellä oli, ja vielä sitten tuolla 1,2 metriä myötä tuulessa, että se on kohtalaisen hyvät olosuhteet tällä hetkellä tuossa kolmeloikka paikalla. Näin lähdetään pitämään vauhtia vielä. Joukko on jonomuodostelmassa, mutta ei kasassa. Tuttuja nimiä miesten kestomatkoilta. On maratonin Suomen mestariakin siellä seassa. On polkujuoksija, on suunnista ja Sankka on joukko. Ja näin lähdetään heti alussa pitämään sellaista vauhtia, että mitään ryhmäjuoksua tästä ei tule. Antti Ihamäki, Alajärven ankkurit, pitää vauhtia Kalevan kisojen kolmas vuodelta 2019 tältä matkalta. Järvenpää hänen takanaan. ...23 kierrosta vielä herkkua jäljellä. Ja tuossa takasuoran lopussa tulee sitten 1000 metrin väliaika, niin saadaan vähän niin kuin tietoa, että minkälaisessa vauhdissa miehet kyppitonnella etenevät. 5 000 juoksu, se oli kyttäilyä, se oli taktiikka juoksu. Loppu tultiin siinä tosi kovaa ja se varmasti sopi silloin Emil Helanderille, joka 5 000 matkan voitti. Siinä ei ylimääräisiä voimia tuhlattu. Siinä ensimmäinen kilometri oli 3 minuuttia. Se on aika kohtalaisen helppo sitten laskea, että mikä se on tasaisen vauhdilla lopputulos. Koukkula, kolmas. Toinen kierros itse asiassa. Joo, Koukkula tästä. Ja loikkii sieltä ja loikkii todella hyvän näköisesti sinne yli 16 metrin. Katsotaan tuosta vielä, mistä ponnistus lähtee. Lähtee hyvin. Ja tämä mitataan myös Koukkulalta. Hieno suoritus. Viime vuonna SM3, 16.14 sivua omaa ennätystään. 16.14, olot hienot ja mahtavat kolmiloikkaajille. Siinä kylmä se viimeinen työntö astuu yli ja hieman siinä varmaan pääsee
kuulla pyörähtää sormilta. Mutta hyvä kisa hänelle ja hieno tulos. Kymäläinen 16.24 hänelle parhaalla. Ja tällä hetkellä ennätyksellään kolmantena. Evelina Rouvali kakkosena. Rouvali sinne 16 metrin viivaan. Aika tasan sinne menee Rouvalin tämä työntö. Hänellä toisella 16.34. Se on viimeinen työntö hänelle. Ihan ei ole optimaalinen tuo kuulan saatto sillä tavalla, että pääsisi painamaan niin kuin perään maksimaalisesti, mutta 16.01 ja kakkostila. Ja Kalevan kisa hopeeta hänelle. Ja sillä valmistuu myös, että Senja Mäkitörmä uusi mestaruutensa. 3 putkea tätä ennen, 4. on varma. Ja hieno 16.99 siellä 5. työntökierrokselta. Ja nyt tulee tuonne jo päälle taas 16 reippaasti, mutta valkoinen lippu nousee. 16.99 varma juttu on se, että Senja Mäkitörmä ottaa Suomen mestaruuden kuulassa. Hieman jäi kauas toi oikea jalka, ei päässyt ihan nostamaan niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Ja niin kuin nähtiin tuossa niin kuin hieman kaantutua työntö tuonne vasemmalle. Mutta 16.65 ja varmasti Senja on niin kuin onnistunut hyvällä teknisellä suorituksella yli 17 metrin kunnossa, joka on suomalaiselle naiskulttuurille hyvä tulos. Ja varmaan hyvää suorittamista hänelle ja Suomen mestaruus. Tässä joukko neljäntenä siinä porukassa, kun näistä suunnistajista puhuttiin, niin Tuomas Heikkilä, huippusuunnistaja, mukana porukassa. Ja vähän tulee eroa, siellä on nyt suurin osa kavereista pudonnut ja ensimmäisenä pudonneiden joukossa muun muassa Ali Abdurrahman, irakilaisjuoksija, joka on kyllä kehittynyt tosi paljon tällä matkalla. Ei aivan pysty tuon pääjoukon vauhtiin vastaavaan. Hänellä mielenkiintoinen harjoittelu, koska on Porissa asuu ja käy siellä töissä kasvihuoneella, tomaattitilalla ja juoksee työmatkat. Työmatka on semmoinen 6-7 kilometriä ja siinä jos kiemurtelee, niin tulee harjoitusta. Tämä on yksi hänen harjoitusmetodinsa. Timo Kero valmentaa. Hän on tehnyt paljon loistavaa työtä erilaisten urheilijoiden kanssa, muun muassa Kenenny Charichan kanssa aiempina vuosina. Antti Ihamäki on ottanut homman haltuunsa. Järvenpää ja Kekki 7.05.75. Eli siellä mennään kuitenkin niin kuin tällä hetkellä kierrosvauhti on tuonne alle puolen tunnin tähtäävää vauhtia, että ihan mukavaa vauhtia siinä kyppitunnilla mennään. Tuomas Kalkolahti kolmiloikossa kolmantena. Hänkin hyppää hienosti. Tulee hyvää tasoista kisaa tässä miesten kolmiloikassa. Kalkolahti päälle 16 ihan reippaastikin. Upea hyppy hänelle. Ja nyt oli selkeästi tuo vauhdin juoksu parempi. Vähän kaukaa lähtee vielä ja hieman tässä yläropalla niin kuin kanittaa tänne eteenpäin. Niin kuin tahto on kova mennä pitkälle ja 16.31, että hienoa kisaa viedään tällä hetkellä kolmeloikossa. Kauden parasta tekemistä myös Kaukolahdelle. Ennätyksen paukkuu tässä. Kaukolahti 16.31. Ja hän kauden parhaallaan kakkoseksi. Ja Simo Lipsanen kolmiloikka kisan kärjessä. Hyvä 16.82. Kauden paras hyppy edellisellä. Joten Petri Keskitalo tuosta vierestä totesi, niin ihan mukavaa myötäistäkin on tarjolla. Onko edelleen? Se vähän pyörii tuo tuuli, mutta kun katselee noita suorituksia, niin voi siellä pientä myötäyttää, että vähän joka hyvyssä on ollut. Lipsanen liikkeelle, jalka laukulle noin ja siitä ponnistukset 16 puoleen suurin piirtein tämäkin hyppy. Ei ihan sen edellisen hyppyn veroinen ole. Kolmiloikan kärkipaikalla edelleen Simo Lipsanen.
Lipsanen kärjessä 16.34. Tämä kolmas hyppy Lipsanen kärjessä. Aukolahti kakkosena ja Topias Koukkula kolmantena. Sivusi uran parastaan Koukkula siinä, mutta Lipsanen on toisellaan tämän kauden paras hyppy 16.82. Ja miinus 0.6, että kyllä se nyt pikkusen tuli vastatuulta Simon hyppyyn tuossa. Niin, se oli 1.2 pyötästä siinä kauden ennätyshypyssä. Kyllä. Ja se vaikuttaa varmasti tuohon vauhdinjuoksuun. Että jos joutuu niin kuin hiemankaan pidentämään noita viimeisiä askelia, niin se ei ole hyvä, kun pitäisi pystyä juoksemaan rennosti tuosta lankusta läpi siihen ensimmäiseen kikkaan. Puulassa Senja Mäkitörmä otti omansa. Hieno, hyvä sarja hänelle. Evelina Rouvali kakkosena ja Kaisa Kymäläinen ennätyksellään. Bronssia 16.24. Aivan ei 17 metriä saatu rikki. Niina Kelo yhdeksäntenä. Kaunis Ratinan stadion, etenkin jos pitää teräsbetoniarkkitehtuurista, ja kukapa ei pitäisi. Sen sisällä juostaa nyt miesten 10 tonnin loppukilpailua. Ja tuossa toi kolmas kilometri oli 2.53, ja miehet etenee tässä tällä hetkellä noin 29.30 tahtia, mikä on tämän kauden tuloksiin nähden niin kuin erittäin hyvää vauhtia. Ja selkeä kuusikko nyt irronnut muista. Tuomas Heikkilä, Antti Ihamäki, Ossi Kekki, Jarkko Järvenpää, Mika Kotiranta ja Eero Saleva. Siinä kuusi miestä, jotka näillä näkymin taistelevat mitaleista. Onnittelut mestaruudesta, Krista Tervo. Kiitos paljon. Sä oot ilmeisen nopeasti koonnut itsesi Tokion kisojen jälkeen ja toinen kisa niiden jälkeen, jossa heität yli 70. Miten sä teit ton? No ei se helppo ollut, että kyllä Tokion olympialaiset oli itselle suuri pettymys, vaikka olikin hieno reissu ja hieno kokemus, niin olisin halunnut sieltä hyvän tuloksen ja finaalipaikan, mutta ei auta jäädä menneisiin, että elämässä pitää vaan kulkea eteenpäin ja sitä olen nyt tehnyt tässä. Niin mitä tämä kertoo sulle itsellesi, että tuommoisen pettymyksen jälkeen 1-2 yllättäen sä oot täällä Suomen mestarina ja vielä Kalevan kisa ennätyksellä? Kyllä tätä lähdettiin tavoittelemaan ja kunto on ollut harjoituksissa hyvä, että ei nyt silleen, että kyllä tätä lähdin tavoittelemaan. Miltä heittäminen tänään tuntuu? Ihan hyvältä tuntuu, että kyllä sinne sai silleen just sitä hyvää tekemistä, että ei ollut missään vaiheessa sellaista, millään tavalla sellaista epätoivoa tai mitä välillä ehkä kisassa voi olla, mutta vaan just, että koko ajan meni asiat niin kuin silleen niin kuin pitikin, että just sillä rytmillä edettiin kisassa, mikä oli suunniteltu. Suomen mestaruuksia sulla on jo aikaisemmaltakin vuosilta, mutta nyt se tulee tuloksella, jota kukaan muu ei ole koskaan ennen Kalevan kisoissa pystynyt tekemään. Miten merkittävä asia se on sulle? On se kyllä merkittävä ja niin kuin, tuntuu hyvältä, että onnistuu just tällaisessa tiukemmassa paikassa hyvin. Kiitos. Kiitos. Topias Koukkula kolmiloikassa. Yliastuttu tuo kolmas hyppy, joten edelleen kilpailussa kolmantena. Kuusikko karussa. Ja tuo edellinen kilometri oli 2.58 ja edelleenkin siellä hieman päälle 29.30 aikaa etenee. Ja jos niin kuin haluaa jotakin vertailukohtaa siitä, että minkälaista vauhtia nuo kaverit menee. Ja jos on Cooperia joskus tullut jollakin katsojalla tai kuuntelijalla, niin kokeiltua, niin mennään semmoista melkein 4100 metrin Cooperivauhtia. Että kyllä se ihan reipästä juoksua on. Se on tosi reipästä. Antti Ihamäki on alusta saakka pitänyt oikeastaan vauhtia. Tämän matkan kolmonen siis pari vuoden takaa. Hänen takanaan Jarkko Järvenpää. Ei ole juuri kisannut, katsomaton kortti vähän niin kuin Järvenpää aina. 2017 vuoden voittaja ja on kairannut Kalevan kisoista mitalin 8 kertaa. Hänen takanaan Ossi Kekki, Lahden ahkera. Kekki haastoi Oliver Helanderin voitosta 5 tonnilla. Tuli tosi hyvin, mutta Helander oli loppukirissa parempi. Ja täytyy muistaa, että ei Kekilläkään tuohon 5 tonniin
pahinta mahdollista. Energian kulutusta tullut. Siinä mentiin hiljaa. Lukuun ottamatta sitten viimeiset kierrokset. Nyt sitten lähdetään jo ohittamaan kierroksella ensimmäisiä juoksijoita. Joo, tässä tulee vähän tämän pitkän letkän ohitus nyt vähän huonoon kohtaan, koska siinä nyt sitten nopeimmat juokset vetää tuota kakkosrataa. Joo, itse asiassa harvittavasti vähän menee sillä, että koko tuo kaarre juostaan ohi. Ja sitten kun on kaarre ohi, niin sitten vasta päästään painamaan sisälle, mutta näin se nyt rytmillisesti meni. Se kun ennen 5000 metrin väliaikaa, niin mennään tästä joukosta ohi, niin se on varmaan vielä toisen kerran edessä tämän kisan aikana. Siinä Tuomas Heikkilä, jolla ei tosiaan virallista aikaa tälle 10 000 edes ole. Pihkaniska ja taustalla juoksee tuo punainen lappu. Eero Salevalla, se on sen merkki, että hän on puolustava mestari. Ja tuossa on pari edellistä kierrosta, kilometriä oli 2.58-2.56 välissä ja nyt mentiin sitten pitkästä aikaa yli 3 minuutin. Tämä on valitettava näky. Mä itse asiassa kävin... Tarmo Savolalla on käteen käynyt jotain, keihäs on tässä alkamassa. Ja mä kävin muutaman sanan vaihtamassa Tarmon kanssa ja hänellä on pientä kyynärpääongelmaa, joka tietenkin varmasti vaikuttaa siihen tekniseen suoritukseen, että pystyykö tekemään semmoisen rennon suorituksen, mitä tekee. Tuo johdossa lappu on ehkä, jos mahdollista, niin enemmän rypissä vielä kuin eilen. Se on kun se ottelussa 8 lajia rintaa koristaa, niin siinä saattaa tulla muutama. Ja kyllä se vähän sillä tavalla on, että jos se ei johonkin kohtaan jo 9. lajin kohdalla kolota, niin sitten se et ole tehnytkään 10 ottelua. Niin ei se vissiin hyvältä tunnu. Niin kuin... Ei se enää tunnu. Onnittelut mestaruudesta, Senja Mäkitörmä. Se on sulle jo 4. Miltä tuntuu? Kiitos. Tuntuu hyvältä, totta kai. Ja tää taitaa olla parhaalla tuloksella. Joo, Jyväskylässä voitin 16.95, että nyt tuli 16.99. Joo, ja tuloksesta puheen ollen, siis kauden toiseksi paras tulos. Ja se paras tuli hetki sitten, muutama viikko sitten Helsingissä, ja se on samalla sun ennätys. Mistä löytyi tämmönen niin kuin loppukauden huima vire? No, talvella olin tosi hyvässä kunnossa, sitten se hävisi jonnekin siinä alkukesästä ja kesästä, mutta nyt sitten pieni reenijakso tuossa heinä-elokuun vaihteessa, niin sieltä se löytyi takas se hyvä kunto. Tällä kertaa näissä Kalevan kisoissa sekä karsinta että finaali käytiin samana päivänä. Mitä sä tykkäsit tästä? No mä tykkään siitä systeemistä, että mä monesti kisapäivänäkin käyn tekemään vähän jotain työntöjä tai punttia aamulla, niin tää käy mulle oikein hyvin. Sano vielä tuosta itse kilpailusta. Sä kävit aika aktiivista keskustelua sun valmentajan kanssa koko ajan. Minkälaista neuvottelu se oli? No se on aina sitä vähän sitä tekniikan viilaamista. Ei sitä lopulta sitten siinä se työntö on sen verran nopea suoritus, että ei siinä hirveästi ehdi miettiä, mutta jos sieltä vähän jotain alitajuntaa jää, niin sillä sitä saa sitten vähän työntöä. Ei ollut mitään tiettyä asiaa. No ei. Siellä on monta asiaa, mitä pitää mielessä. Kiitos. Kiitos. No niin, Eero Saleva, kaksinkertainen puolustava mestari, joutuu keskeyttämään 10 000 kilpailun 6 kilometrin kohdalla. Oli siinä pääjoukossa mukana, jossa oli 6 miestä, ja nyt se pääjoukko on harvennut siinä 4, kun Mika Kotirannalla, nuorella Joensuun Katajan juoksijallakin, on vaikeuksia pysyä rytmissä mukana. Joten 4 on mukana tässä vielä. Mika Kotiranta, joka oli 5 400 rinnan mitalla ja nyt on sija numero 5 käynnissä olevassa 10 000 kisassa. Ja Tuomas Heikkilälläkin näyttää aavistuksen vaikeuksia olevan pysyä tämän kolmikon mukana. Ja tuo edellinen kilometri 2.59, eli tasaisesti mennään koko ajan siellä 29.45. Koko luokalta olevaa loppuaikaa tähtäävää vauhtia.
Ja nyt on tahtipuikkoa heiluttamassa Jarkko Järvenpää. Takana Antti Ihamäki. Ja kolmantena Ossi Kekki. Tässäkö ovat te mitalistit? 6 kilometrin jälkeen nähtiin ratkaisuja. Kyydistä joutui luovuttamaan kokonaan kilpailun Eero Saleva. Vika Kotiranta alkoi jäädä ja vähän sen jälkeen alkoi myös Tuomas Heikkilä jäädä. Ei ole paljoa jäänyt, tässä nähdään, että edelleen parinkymmenen metrin päässä siinä oli pieni semmoinen musta hetki, mikä tuli. Mutta kun näin käy, niin yleinen elämänkokemus sen yleensä sanoo, että aika harvoin tuota kamppailu takaisin noustaan, varsinkin kun aika hyvävoimaisen näköisiä ovat kilpailijat kärkikolmikossa. Ei lähdetty sillä lailla himmailemaan mitä vitosa. 72 sekunnin kierrosaikaa nakutetaan. Pitkään Antti Ihamäki veti, mutta nyt sitten mitä pidemmälle kilpailu on mennyt, niin kokemus Jarkko Järvenpää on puuttunut peliin. 8 mitalia siis Järvenpäällä Kalevan kisoista. On myös mestari tältä matkalta aiemmilta vuosilta. Mielenkiintoinen ottelun keihäs Leo Uusimäki ennätyssarjassa, se 55-20 on siis kilpailussa kakkosena, mutta Savolalla oli käden kanssa ongelmia. Uusimäen ensimmäinen heitto reilu 50 metrin. Ja ihan hyvä aloitus Leolle tässä, saa sen varmaan tuloksen tuosta aikaiseksi, että hieman hätäilee tuossa kädellä, että tuossa varmaan jo aikaisemmin sanottu maltti jos valttia tässä ja pikkasen lisää vielä tehoa sitten heittoon. Ja päästään paljon 55 metriä. On tosiaan suhteessa johtavan Savolaan niin kova tonni vitosella, että pystyy juoksemaan semmoisen 100 pisteen eron kiinni. Juuso Hassi. Ottelun keihässä tästä, keihäs ilmoille ja sinne reippaasti päälle 50 metrin ennätyssarjassa 58-69. Hassi siis neljäntenä. Ja Hassille on tietenkin tärkeää nyt saada niin kuin erittäin hyvä keihästulos tässä aikaiseksi, ja koska Juuso Toivonen erittäin hyvällä seiväsykyllä niin on tällä hetkellä kolmantena. 55-90. Ja olosuhteet tosiaan tuossa keihässä ei tällä hetkellä ollenkaan ole hassumat, että toki täällä on hyvin tyven keli, mutta jos siellä jotakin virtausta on, niin mieluummin takatuupparia. Kolmikko edelleen kasassa. Tästä saadaan mielenkiintoinen kamppailu Suomen mestaruusmitaleista. Yksi on koko ajan tyytynyt ainoastaan seuraamaan, Ossi Kekki. Hän ei ole kärjessä käynyt. Siinä ovat nyt vuorotelleet Ihamäki ja Järvenpää. Vuorovedon. Ja Kekillä varmasti tästä porukasta niin kuin paras kirikyky, mutta tietenkin niin kuin mennään kaikille näille miehille niin kohtalaisen kovaa vauhtia, että tässä yritetään nyt sitten Kekin kirikyky imeä pois tässä matkan aikana. Kekilläkin mestaruus on 5 tonnilta 5 vuoden takaa, niin juostaan ne 10 tonnia. Ja tarkasti Järvenpää seuraavaan. 72 sekuntiin nakutellaan näitä. 8 kilometrin väliaika vähän alle 2:04. Ja hyvin tasasti siellä
2.59 oli tämä kilometri, että ja varmasti tässä sitten viimeisen parin kilometrin aikana vielä vauhti kasvaa pikkasen. Kolmiloikassa mennään neljättä kierrosta. Tässä kilpailun johtaja Simo Lipsanen. Aina parasta tekemistä tänään. 16.22. Parasta tekemistä vähän aikaa Simo Lipsaselta. Tuomas Kaukolahti kakkosena ja Topias Koukkula kolmantena. Lipsanen päättää tämän neljännen hippukierroksen. Olosuhteet mainiot. Ja Lipsanen tuosta päälle 16 reippaastikin, mutta ei tuota kärkihyppyä tai siitä paranna. 16.82 oli tuo toisella kierroksella syntynyt kauden paras Lipsaselta. Ja pikkasen joutuu tuossa tulemaan pitkällä tuohon niin lankulle, ettei pääse ihan sillä tavalla lähtemään tuosta lankulta, kun varmasti toivoo. Ja tuossa 16.82 sai, mutta toivottavasti vielä saadaan sitten viidellä ja kuudella kierroksella tuommoisia vastaavanlaisia hyppyjä. Edelleen kolmikko kasassa. Järvenpää, Ihamäki, Kekki. Kierroksella ohitettavia siinä välissä jälleen, mutta nyt nuo porukat ovat sen verran harvempia, että ihan koko kaaretta ei siellä toisella radalla tarvitse juosta. Kyllä molemmilla jaloilla tarvitse. Siinä se porukka menee yhdessä kuin tamperelainen raitiovaunu, eli Rasse. Rasse. Täällä on ilmestynyt raitiovaunu. Joo. Ja ainakin on niin kuin, Järvenpään väri sopii Rasseen, kun on punainen. Tampereen pyrinnön kilpailija perinteikkäällä Ratinan stadionilla. Yli 50 vuotta täällä on jo yleisurheilukilpailuja ja toki myös jalkapallootteluita ratkottu. Helsingin olympialaisten aikaan täällä pelattiin muutama alkusarjan peli. Nytkö jää Kekki? Siinäkö pieni ero tulee? Ei se ehkä kyttäily ollut siinä takana. Hän ei vaan pystynyt kärkeen menemään. Kypsyysaste saavutti sellaisen tason, että Kekki ei enää kaksikone perässä pysy. Järvenpään tahti kiihtyy. Kekki on ottamassa pronssisen mitalin, koska taustalla Tuomas Heikkilä on jäljessä tuollaiset 180 metriä. Ja siitä alkaa sitten Järvenpään veto, mutta Antti Ihamäki, Alajärven ankkurit, ei anna periksi ja seuraa kannoilla. Selkeä vauhdilisäys Järvenpäältä. Yhdessä kypsytti, toista ei. Ja 2.57 oli tuo edellinen kilometri. Mutta tässä sitten kun lähdettiin täältä maalin kohdalta kiertämään seuraavaa kierrosta, niin Järvenpää on nykäs hieman ja vauhtia tuli lisää ja se oli liikaa Kekille. Ja siinä kierroksella ohitettava Ali Abdurrahman ja Turun Urheiluliitosta päättää iskeä kantaa, että hei, nyt siihen tuli hyvää vauhtia ja hän lähtee siihen kintereille ja ottaa kaiken vedonapun mitä saa. Ja katsokaapas tätä. Antti Ihamäki ohittaa Järvenpää. Järvenpää ei saanut karistettua Ihamäkeä kannoiltaan. Pysyi kyydissä mukana ja nyt Ihamäki ottaa jälleen kärkipaikan. Ja on kyllä kovassa vauhdissa suhteessa omaan juoksuun. Kyllä. Ihamäen ennätys 30.27.74 ja mennään kyllä tätä kovempaa vauhtia merkittävästi. Ja hyvän näköistä juoksua vielä molemmilla herroilla. Tiesi kyllä varmasti olevansa hyvässä kunnossa, koska lähti alusta saakka vetämään. Sen jälkeen Järvenpää otti ohjat käsiinsä ja ehkä ajatteli pudottavansa. Pudotti lähestulkoon kaikki, mutta ei tätä yhtä kaveria, ei Antti Ihamäkeä, joka on siirtynyt kilpailun johtoon. Pitääkö siellä ääntä vai kuulevatko kierroksella ohitettavat Tossun Tövinäinen, kun tämä kaksikko saapuu. Näkevät sieltä, he tulevat. Kello on kalkattamassa viimeiselle kierrokselle ja tosi tiukkaa tekee Jarkko Järvenpäällä, mutta ei antaudu. Liimautuu jälleen siihen taakse. Tuossa näytti etusuoralla, että Järvenpää on syöty, mutta eipä vaan ole. Edelleen kaksikko on kasassa ja tästä saadaan kyllä huima taistelu Suomen mestaruudesta. Matka on jäljellä 300 metriä. Edelleen Ihamäki vetää ja Järvenpää puolestaan ohi. Järvenpää ohi.
ja lähtee vetämään. Siihenkö sitten kypsyi Ihamäki? Enää ei pysty vastaamaan, ei, vaikka tässä on vuoron perään toista kypsytetty, niin nyt se tapahtuu. Nyt vihdoin Jarkko Järvenpää, joka vielä viimeistä edellisellä kierroksella näytti jäävän, löytää vielä yhden vaihteen ja on sillä jättämässä Antti Ihamäen taakseen ja on juoksemassa tässä Suomen mestaruuteen. Ossi Kekki tulee taustalta pronssille ja Järvenpää painaa nyt loppusuoralla. Kello käy ja vielä on puoli minuuttia aikaa puolen tunnin alitukseen. Järvenpää kiihdyttää vauhtiaan. Ihamäki tulee takana kakkosena maaliin. Ja siinä on maalissa Suomen mestari 29.34 ajalla ja taustalla aplodien kerran maaliin Antti Ihamäki, SM2 ja kolmantena maaliin Ossi Kekki. Siinä mitali kolmikko 29.34 Jarkko Järvenpään aika. Ja olihan kisa. Oli ja Ihamäki juoksee sinne 29.40 nurkille ja osia, niin erittäin hieno juoksu myös häneltä. Uudelle 10-luvulle ennätyksensä kanssa. On isoja parannuksia. Ja Antti Ihamäki, komea uusi ennätys 29.39 ja osia Kekki 29.47. Hän on juossut joskus kovempaakin. Ja sieltä maaliin Tuomas Heikkilä, Mäntsälän urheilijat näin yleisurheilupuolella. Ja pitkään roikkui mukana ja lopulta putosi tuosta mitalitaistelusta neljäntenä pois. Ja maaliin myös Mika Kotiranta, joka tuossa kärkikuusikossa oli karussa. Eero Saleva siitä porukasta joutui keskeyttämään. Salevalla jotain vammaa todennäköisesti oli alla, koska häntä odotettiin myös 5 tonnin viivalle. Ei sinne ilmestynyt, 10 tonnille lähti ja joutui keskeyttämään. Järvenpää siis ykkönen, Ihamäki kakkonen ennätyksellä 29.39 ja Ossi Kekki kolmas. Kärki kolmikko alle puolen tunnin. Muiden kilpailijoiden aikoja ei vielä ole saatu. Ja kyllä tässä vielä tovi juostaan, koska sen verran monta kertaa kovimmat juoksijat kierroksella ohi muista menivät ja 26 miestä lähti matkaan, ihan kaikki eivät maaliin asti tule. Kolmiloikka finaali on edennyt 5